Poronhoitoalueella liikkuu joka syksy kymmeniä tuhansia metsästäjiä, paikallisia ja kauempaa tulevia. Metsästäjistä monilla on mukanaan ihmisen paras metsästyskaveri, koira. Poronhoitoalueella koira voi aina törmätä poroihin, mutta tätä voi pyrkiä välttämään. Joo, kyllä se on porotalouden ja metsästäjien etu, että näitä metsästyskoirien ja porojen kohtaamisia tapahtuisi mahdollisimman vähäisiä. Koirien käyttö metästyksessä on lisääntynyt räjähdysmäisesti tässä vuosikymmenenkin aikana. Koira pahimmillaan tokkaan tullessaan, niin se sulattaa viikon tehdyt työt, että mitä poroja on kasattu, niin se koira sitten levittää ne siihen. Niin. Kyllä. Ja jahtipäivätkin on rajallisia. Kyllä joo, ja jahtipäivähän menee kanssa yhtä lailla hukkaan, jos koira ajaa pelkkiä poroja päivänä. Kyllä. Se ei ole kummankaan etuun. Metsästäjien kannattaa muutenkin aina etukäteen tutustua paikallisiin erityispiirteisiin. Ehkä tärkein asia on selvittää paliskunnan poroisännältä etukäteen, missä porotöitä tehdään ja laskea koira vapaaksi muualla. Yhteystiedot löytyvät Paliskuntain yhdistyksen sivuilta. Ihanteellista olisi, jos pohjoisessa käytettäisiin vain porovapaaksi todettuja koiria. Poroille aggressiiviset koirat voivat ajattaa pitkään tai jopa repiä poroja. Näitä ikäviä vahinkoja sattuu joka vuosi sekä paikallisten että muualta tulevien metsästäjien koirille. Metsästyskoiria voi myös pyrkiä kouluttamaan porovapaiksi. Useimmiten koirat oppivat porovapaiksi luontevasti, kun ne leimataan haluttuun kohderiistaan. Kyllä se selkeä parannus olisi, jos metsästäjät ottaisi vaan sen yhden koiran kerralla metsälle mukaan ja seuraisi oikeasti sen metsästyskoiran työskentelyä. Ettei se homma meni siihen, että mennään jonnekin mökille tai autosta pelkästään seurataan tutkasta, mitä se koira siellä tekee. No sehän on just kun siinä ollaan sitten fyysisesti itsekaan lähialueelle, niin sanotaan, että siellä sitten jos sattuu sitä jotakin ikävääkin tapahtumaa, tulee vaikka se poron ajattaminen, niin se on sitten se koiran ohjaaja lähettyvillä ja pystyy sitten mahdollisesti puuttumaan. Ja paljonhan kuuluu jupinaa tästä, että pitäisi selvittää porotyöt etukäteen poromiehiltä, poroisännältä, netistä, joka ei ole kyllä kovin vaikea homma. Ja sehän on myös meidän metsästäjien etu, että me vältetään sitten näitä alueita, missä porotyöt on käynnissä. Ja sitten, että kun jokainen huolehtisi, että se oma pyyntikoira olisi porovapaa, niin silloin ne törmäyskurssit menis tai jäisi paljon pienemmiksi. Metsissä liikkuu paljon muutakin väkeä kuin omia metsästyskavereita. Osa tekee poro- tai metsätöitä, joku sienestää tai retkeilee. Maastossa kohdatessa on aina hyvä vaihtaa pari sanaa ihan kenen tahansa kanssa. Erityisesti metsästäjien olisi hyvä kommunikoida keskenään. Jos samalla alueella metsästää vaikkapa useita hirviseurueita, heihin on hyvä pitää yhteyttä. Samalla tieto kulkee siitä, missä kukakin käyttää koiria, on passissa tai missä on porotokkia tai porotöitä. Metsästys on paljon mielekkäämpää, kun otetaan huomioon toiset metsästäjät ja muut luonnossa liikkujat. Kun koirakaan ei eksy väärien eläinten perään, voidaan keskittyä olennaiseen, niihin riistalajeihin, joita on tultu pyytämään.